on Mauri. Oh. Oot siellä vaan aikamoinen veijari. Mauri on pikkasen vilkas, mutta kova poika syömään perunankuori. Mikä hemputin Mauri? Mauri kuuluu meidän matokompostiin. Alahan Mikko Antero selittää. No, näitä matoja siirretään sankosta toiseen ja lopulta tänne viimeiseen sankkoon tulee tämmöstä hienoa multaa. Onko tää joku vitsi? Ei tää mikään vitsi, mä oon tutkinut tätä monta kuukautta ja tilannut netistä erilaisia matoja. Pikkas on vielä hienosäätöön neljännen ja viidennen sankon välissä, mut muuten tää rupeaa olla aika lailla ehyt systeemi. Olkoot kuule vaikka täydellinen systeemi. Mut meidän keittiössä ei mitään matoja kuhise. Vie ne ulos. No eihän näitä matoja voi ulos viedä, ne ei kestä pakkasta. Ja ilman matoja ei tapahdu kompostointia. Helkkari sun kanssas. Pihalla kompostoidaan eikä sisällä. Vie ne nyt pois. No mut mihin mä vien nää pienen pienet pentumadot? Niin vaikka pilkkimadoiksi. Se. Miten matele? Ja hyvin möyri. Minnalla taas hormonit hyppi. Se ei tajua, miten järkevää tämmönen sisämatokompostointi on. Vähän tuo tuoksahtaa. Hienoa multaa tekevät. Mitä nyt sivutuotteena pikkasen metaania? Mitäs hienoa meidän firma voisi tänään rakentaa? No alakerran harrastetilan pitäisi asentaa tää vessa. Joo, kahva voi osentaa se iltapäivällä kun tulee. Onko sulla jotain mulle sopivampaa? Sulle sopivampaa? No tehdään kukaan semmoista hommista sukulaismista laskut. Ei kyllä näin kiireinen toimitusjohtaja, niin virapelihommia pysty tekemään. Siinä tapauksessa vessa ilta mennessä asennettu alakerta tai ei tipu penijeni. Aina tämmöstä. Valiurakoitsija kusettamista. Ei kulta. Meidän pitäis olla menossa sinne synnytysvalmennukseen. Ai helkkari, mulla meni ihan ajataju. Mä oon opettanut niitä matoja pyörittää isossa tankissa. Hyi helkkari, sä haiset! Mä ite haista mitään. Nyt alat painuu sinne suihkuun niinku olis jo! Ehtoota emännälle. No moro, kahva. Valmis. Kuin sä olisit vieläkin noin paljon kauhean pahalla? Enkä mennyt niin paljon olisi. Kyllä sä dunkkaat semmoselle ihan varäytyneelle krapulapierulle tai pilaantuneelle kanan mununkalle. Ton hajusen sä et ole lähes mun kanssa yhtään mihkään. No mitäs me sit tehdään? Mä tiiä. Kahva lähtee mukaan. Minä?
No eihän se nyt käy. Mieluummin mä sinne kahvan kanssa meen kuin yksin ähkimään ja puhkimaan vieraiden ihmisten eteen. Mitä tututkin sille sanoo? Kahva. Tarvitsis vähän apua. Kahva ei nyt ei auttaa. Ja onks säkin ruvennut joksi kuin matofarmariksi? Mauri! Mauri! Ei pelkkä vaneri riitä. Tarvitaan lämmin. Tämmönen ihan oikee kompostori. Tää on samanlainen biolali kuin naapuri Heikille ja Liisalla. Ei me kyllä tommosta tarvita. Siis mähän virin tohon tommosen kätevän lisälämmittimen. Nyt ei madot jäädy. Juu, tuommonen avotuli ja komposti, niin ei oo hyvä juttu. Se kun kaasuutuu, niin yks kipuna ja futum. Ei kai sen tyheestä kipunasta. Sä oot urakoinut täällä ihan tosissaan. Kahva, hyvä, että tulit. Meillä ei ole mistään putkiliitäntää tästä. No et varmana löyä. Se on kuule Cinderellan kuivakäymälä. Kuivakäymälä? Joo, kato, mä Mikolle sanoin, että tämmösten vesiputkien vetäminen tänne maksasi ihan hirveesti. Sä oot varmaan tehnyt tän virapeli hommina sitten. Ei, ei virapeliä. Pitää pystyä laskuttaa, että saa massia. Joo, kyllähän sä Mikon tiedät. Jos se yhtään lohduttaa, niin ihan ammattimiehen liitännät on tehnyt. Yllätit. Joo. Hei kulta! Voisinko tulla sisälle? Saman saat kalliimmalla muualta. Taloon.com. Hei, tuolla alapuolella on muuten linkki. Sieltä pääset kilpailuun, mistä voit voittaa hyviä raksa-aiheisia palkintoja. Pääpalkintona on yö täällä listapäälle talossa ja aikaa Biisenemofien kanssa. Kannattaa osallistua.